hyvä katsojani, olet tullut mukaan Jumala voi -iltaan ja tähän iltaan, jossa tänään on aiheena Jumala puhuu. Puhuinkin tässä eräälle ystävälleni ihan tässä kuluneen vuoden aikana, että on se ihmeellistä, että jos on sellaisia ihmisiä olemassa, joillekka Jumala ei ole puhunut, on itselle tuntunut niin luontevalta, että Jumala puhuu meille vajavaisille ihmisille ja tahtoo meidän kanssa olla yhteydessä. Ja tällä tavalla saamme vahvistua myös uskossa ja siinä luottamuksessa, että Jumala on elävä ja voimallinen Jumala olemaan ja toimimaan. Jumala voi -illat todella ovat sellaisia iltoja olleet, jossa olemme saaneet kokea sitä Jumalan voimaa ja Jumalan toimintaa. Monet te ystävät, jotka olette näissäkin illoissa kohdanneet Jumalan voimaa ja nähneet Jumalan suunnitelmia teidän elämäänne ja teidän elämänne varten, olemme saaneet hienoja hetkiä täällä kokea. Mutta uskon myös, että tulevat päivät tulevat olemaan myös todella siunattuja täällä Tammijärvellä. Mutta tähän ajatukseen ja tähän aiheeseen Jumala puhuu. Se on sellainen ehkä hyvin utopinenkin ajatus, niin kuin tuossa jo aluksi heitin, että se voi olla toisille todellakin sellaista, että Jumala on mykkä ja vaiti ja Jumala on kuollut. Mutta onko se näin, kun itse juuri sanoin, että olen kokenut, että voiko olla sellaisia ihmisiä, joille Jumala ei puhu? No, tähän varmasti löytyy vastauksia puolin ja toisin. On varmasti sellaisia ihmisiä ja myös sellaisia ihmisiä, joillekka Jumala on puhunut, mutta he eivät ole ymmärtäneet tai kuulleet. On tällaisia vaihtoehtoja tässä olemassa. Mutta katsotaanpa sanasta ainakin sellaisia lähtökohtia tähän Jumalan puheelle ja Jumalan toiminnalle. Mooseksen kirjassa puhutaan tästä Jumalan niin kuin tekojen siirtämisestä eteenpäin. Se on yksi sellainen asia, mikä auttaa tässä Jumalan puheessa. Luetaanpa tämä. Olkaa kuitenkin varuillanne ja pitäkää tarkoin huoli siitä, ette te unohda, mitä olette omin silmin nähneet. Ette te koko elämänne aikana anna sen lähteä mielestänne ja että kerrotte siitä lapsillenne ja lasten lapsillenne. No tässähän nyt puhutaan Jumalan suurista teoista Israelin kansan kohdalla. Siellä ne erämaavaelluksen vaiheet ja myös se Egyptin ihmeellinen elämä, jossa Israelin kansa vahvistui ja tuli runsaslukuiseksi ja sitten lähti kaikkien rikkauksien kanssa tuolta Egyptin maasta Jumalan voimallisen käden ansiosta. No näitä Herra halusi, että näitä siirretään eteenpäin. Ja tämä on oikein tällainen Mooseksen kirjankin tämmöinen keskeisiä kohtia, jossa tämä Jumalan tekojen siirtäminen oikein mainitaan. Kun Jumalahan antoi sitten sanansa meidän aikaamme, Jumala antoi tämän Raamatun ja Raamatun ilmoituksen, ja me saamme sieltä lukea Herran suuria tekoja ja voimallisia tekoja. Eli Jumala puhuu ensisijaisesti sanansa kautta. Ja hänen sanansa todistaa Jumalan teoista, Jumalan suurista teoista. Me saamme lukea näitä samoja tekoja, joita Israelin kansa oli sitten siirtänyt sukupolvelta toiselle lapsille ja lapsen lapsille. Niin nyt me saamme omalla äidinkielellä lukea näitä Jumalan suuria tekoja sieltä tuhansien vuosien takaa. Ja tämä on sellaista leipää ja ravintoa siihen uskon elämään ja uskovaisen elämään, että me saamme vahvistua Jumalan teoista ja hänen voimastaan. No, Jumalan puhe, hänen tekoonsa. Jotenkin pidän ja rinnastan näitä niin kuin samaan kategoriaan. No miksi? No luetaanpa Raamatusta, mitä ovat hänen tekoonsa, mitä ovat hänen puheensa, mitenkä nämä liittyvät toisiinsa. Luetaanpa täältä Aamoksen kirjasta ja
kohdasta 3 ja 7. Sillä ei Herra tee mitään ilmoittamatta salaisuuttaan palvelijoillensa profeetoille. Eli tässä Jumala osoittaa sen, että hänen täytyy puhua. Hänen täytyy tällä tavalla avata ihmisten niin kuin sitä mieltä ja ihmisten olemusta ennen kuin hän voi toimia ja hän voi osoittaa hänen voimansa ja suuruutensa. Eli tässä nämä yhdistyvät Jumalan puhe ja sitten nämä teot. Ei voi tehdä Jumala mitään, jos hän ei ensin ilmoita ja puhu, mitä hän tulee tekemään. Tällä tavalla hienosti saamme nämä kaksi asiaa yhdistettyä, niin kuin tämänkin illan tähän aiheeseen, Jumalan puheeseen. Jumala puhuu, todellakin. No, mitä se Jumalan puhe on? Se oli sitä Jumalan sanaa ja sieltä kautta nousevia asioita. Mutta Jumala ohjaa myös elämäämme ja meidän valintojamme myös olosuhteiden kautta. Sinä voit varmasti omasta elämästä miettiä monia asioita ja huomata, että sen asian täytyy juuri mennä näin ja sen piti olla juuri näin. Tietyt olosuhteet, tietyt vaiheet elämässämme ohjaa meidän elämää ja Jumala ohjaa näiden käänteiden kautta, olosuhteiden kautta. Tietysti on sitten myös paljon sellaisia, ehkä voisi sanoa yliluonnollisempia tapoja, mitenkä Jumala ohjaa. Ajatellaan sitä, että joku on nähnyt jonkun unen ja se uni on aivan selkeästi Jumalalta tullut ja tuo uni on ollut ehkä sellainen enneuni ja se on toteutunut. Tai tuossa unessa on ollut vastaus johonkin elämän kysymykseen, jota Jumalalta olet kysellyt. Tämä on Raamatun lehtien mukaan aivan täyttä Jumalan puhetta. Me näemme monia elämän vaiheita sieltä ja monia henkilöitä, joissa unet ovat aivan keskeistä Jumalan puhetta. Sitten myös näyt, eli hereillä ollessa tapahtuvat kuvat, näyt, ilmestykset, jossa nähdään Jumalan ilmoittamia asioita. Nämä ovat aivan sitä realiteettia, mitä Jumala sanassaan ilmoittaa myös tänä päivänä. Ja sitten voidaan ottaa tämä uskovien yhteys, seurakuntayhteys, jossa Jumala puhuu toisten ihmisten kautta. No tähänkin on monia tapoja Jumala antanut. On antanut näitä hengen lahjoja, armolahjoja, jotka toimivat toisten kautta ja toisille rakennukseksi ja seurakunnalle rakennukseksi. Profeetiat, kehoituksen sanat, tiedon ja viisauden sanat, nämä ovat aivan Raamatun ilmoituksen mukaisia. Ja tällä tavalla ne ovat sitä, mitenkä Jumala toimii ja puhuu. No, muistan omasta elämästäni ensimmäistä saarnaa aika tarkalleen 4 vuotta sitten pidin ja olin silloin ihan tuolla maallisessa työssä ja olin hyvän kirjan lukenut. Niin sanotussa saarnassani sitten tuosta kirjasta otin katkelmia ja joitakin Raamatun lauseita ja Raamatun jakeita. Ja tuossa puheessani kerroin tästä kirjan pääteemasta, joka on tällaiset Pyhän Hengen aikaansaamat sisäiset kehoitukset. Eli Jumalan henki meissä saa aikaan, Pyhä Henki saa sellaisia sisäisiä kehoituksia, tuntemuksia. Voi vain sanoa, että no minusta tuntui siltä, että tämä olisi näin ja tällaiset sanat pitäisi jollekin sanoa. Se on hyvin ehkä arkistakin Jumalan puhetta. Ja tuon saarnan jälkeen, kun olin tuon sitten puhunut, siinä sitten tilaisuuden siellä lopussa kokouksen päättyessä tapaan tutun eläkeläispastorin ja hän sitten minulle sanoo, että koin ihan sellaisen sisäisen äänen tuossa tilaisuuden aikana, että Markus, sinusta tulee saarnaa ja sinusta tulee pastori. No, nuo sanat tuli minulle kyllä kuin salama kirkkaalta taivaalta sillä tavalla, että menin vähän niin kuin hämilleni ja tokaisin ehkä takaisin jotain tällaista, no enpä ole tuohon ajatuksiani hirveästi uhrannut. Ja itsekseni sitten varmasti, ja niin kuin ajattelinkin siinä sitten, että tuo ei kyllä pidä paikkansa, tuo ei tule toteutumaan. Sellaiset oli minun ajatukseni silloin.
Ja tietyllä tavalla kamppailin Jumalan puhetta vastaan, Jumalan ääntä vastaan. Tällaiseen samanlaiseen kategoriaan tai asiayhteyteen löydän täältä ehkä jouluisenkin kertomuksen tavoin, täällä kun Itämaan tietäjät saapuvat tuonne Jerusalemiin ja saapuvat Israelin maahan, kun Jeesus oli syntynyt. Ja luenpa täältä Matteuksen evankeliumista. Tämä kolahti itselleni hyvin voimallisesti ja ehkä itseni tunnista myös näistä vaiheista. Luetaanpa tämä Matteuksen evankeliumin kohta. Hän kutsui koolle kansan ylipapit ja lainopettajat ja tiedusteli heiltä, missä Messiaan oli määrä syntyä. Eli tässä Itämaan tietäjät ovat tulleet kumartamaan Jeesus lasta, tuota kuningasta, joka oli syntynyt Betlehemissä. Ja he menevät ensimmäisenä Herodeksen luokse ja siellä sitten tiedustelevat tätä asiaa. No, mitenkä sitten Herodes tähän reagoi? Hän tietysti on tästä hämillään ja vähän järkyttyy, että miten täällä kuningas voi syntyä, koska tännehän ei mahdu kuin yksi kuningas, ja se olen minä. Ja nämä tietäjät sitten tietävät, nämä kuninkaan tai Herodeksen tietäjät, tietävät, että profeettain kirjoituksissa, eli Vanhan testamentin kirjoissa, on kerrottu tästä asiasta, ja siellä sanottiin näin sitten, että Juudean Betlehemissä he vastasivat, sillä näin on ilmoitettu profeetan kirjassa. Eli nyt Jumala oli jotain jo ilmoittanut, mitä tulee tapahtumaan, ja sitten kun tämä hetki on koittanut, siinä sitten Herodes joutuu tällaiseen vähän niin kuin hämilleen tuosta tilanteesta, ja vähän niin kuin rupeaa sitten taistelemaan sitä vastaan, ja tekee tällaisen valtavan päätöksen omassa vallan himossaan ja halussaan, että hän surmauttaa kaikki alle 2-vuotiaat poikalapset tuolta alueelta. Ja kun tätä minä mietin, että tässähän aivan selkeästi Jumalan puheen ja Jumalan niin kuin profeetallisen ilmoituksen kohdalla aletaan toimimaan aivan toisin, kuin että olisi alistuttu sen Jumalan ilmoituksen alle. Vaan siinä ruvetaan jotenkin ehkä niin kuin poistamaan Jumalan ilmoitusta omasta elämästä. Poistamaan sitä totuutta, jonka Jumala on jo profeettojen kautta ilmoittanut. Ja tätä Herodes yrittää, mutta niin kuin me tiedämme, se ei tule onnistumaan Jeesuksen kohdalla, koska Jumala lähettää enkelinsä Joosefin luokse yöllä ja näin sitten Joosef saa kehotuksen heidän siirtyä pois tuolta alueelta ja Jeesus vauva tulee pelastumaan tuolta joukkosurmalta. Mutta kun tästä palaamme tähän Jumalan puheeseen ja niin kuin omaan elämään, niin juuri tällaista ehkä pakoilua itsekin yritin, että no eihän tuo paikkansa pidä, ei minusta saarnaajaa tule. Mutta Jumala oli nähnyt toisin. Jumala oli kaikessa viisaudessaan päättänyt toisin ja kaikessa rakkaudessaan ja armossaan. Näin hän oli ajatellut tämän asian. Ja siihen oli ehkä sitten vain tyytyminen ja Jumala kyllä todella sitten vahvisti myös nämä sanat moneen kertaan näiden ensimmäisten sanojen jälkeen sieltä 4 vuoden takaa. Ja nyt olemme tässä ja julistamme Jumalan sanaa. Ne olivat todella oikeassa nämä ensimmäiset sanat, mitkä tästä kuulin tästä saarnaajan tehtävästä minulle. No, mitä voisin vielä muuta kertoa tästä Jumalan puheesta? No, Jumala kun puhuu, hän ei ole sanaansa vastaan koskaan, vaan hänen sanansa vahvistaa ja hänen sanansa kautta me voimme Jumalan puheen niin kuin todeta todeksi. Eli Jumalan sana ja Raamattu on se ainut ohjenuora meillä, mitä kautta me peilaamme näitä asioita. Ja Paavalihan kertoo myös paljon näistä erilaisista armolahjoista, hengenlahjoista, mitä nimitystä nyt haluamme käyttää. Että kuinka niitä tulisi käyttää ja mikä on niiden se keskimmäinen ajatus. Ja kun Paavali näistä opettaa, niin hän kirjoittaa täällä korintolaiskirjeessä, vaikka minä puhuisin ihmisten ja enkelin kielillä, mutta minulla ei olisi rakkautta, olisin minä vain helisevä vaski tai kilisevä kulkunen. Eli tämä rakkaus on se vaikutin siellä kaiken taustalla. Rakkaus muuttaa
heikotkin ja vähäisetkin sanat voimalliseksi. Ei ole kysymys sanojen voimasta, vaan rakkauden voimasta. Ja Paavali vielä jatkaa täällä sitten, kun hän on näistä kertonut täällä korintolaiskirjeessä näistä erilaisista lahjoista, että nyt me näemme kuin kuvastimesta, arvoituksen tavoin, mutta silloin kasvoista kasvoihin. Nyt minä tunnen vajavaisesti, mutta silloin minä olen tunteva täydellisesti, niin kuin minut itsenikin täydellisesti tunnetaan. Niin pysyvät nyt usko, toivo, rakkaus, nämä kolme, mutta suurin niistä on rakkaus. Eli nämä lahjat ja niiden käyttäminen, se on vajavaista tässä ajassa, niin kuin me ihmisinä olemme vajavaista. Mutta kun niiden kaikkien vajavaisuuksien keskellä näemme rakkauden voiman ja näemme Jumalan ilmoituksen siitä, että hän rakastaa jokaista ja tahtoo jokaisen parasta, niin silloin me voimme ammentaa aivan eri tavalla näistä lahjoista sitä rohkaisua ja sitä johdatusta meidän elämäämme. Jokainen meistä saa olla silloin rohkaistuna ja rohkeasti käyttää näitä lahjoja. Olemme kaikki samalla viivalla ja Jumala saa meitä käyttää sillä tavalla, kuin hän meitä tahtoo. Ja todellakin täällä alhaalla, täällä kun elämme tässä ajassa ja maailmassa, niin kaikki on vajavaista. Ja meidän tulee se ymmärtää, että ainut mikä on täydellistä, niin se on Jumala ja Jumalan työ. Se on täydellistä ja silloin me muistamme ja ymmärrämme sen, että me emme ole täydellisiä. No kerronpa jotain vielä sellaista ilmestyksen omaista, jota täällä Tammijärvellä Siiri Sisar on jo nähnyt yli 30 vuotta sitten. Hän näki ilmestyksen tästä kyläkirkosta, joka oli aivan ääriä myöden täynnä ihmisiä. Ja tällainen ilmestys varmasti hämmästytti Siiriäkin aika lailla ja hän joutui sitä pohtimaan, että mistähän tässä on kysymys. Ja ehkä sitten vuosien saatossa se vähän jäikin ja jäikin sillain vähän unholaan tämä asia. Mutta sitten tässä joitakin vuosia sitten täällä Tammijärvellä tapahtuu, että kun Siiri on käymässä tuossa Tammijärven kylällä ja siellä tullaan häneltä sitten kysymään, että mitä mieltä sinä olisit, jos kyläkirkko myytäisiin ja tällä tavalla tällaisiin toimenpiteisiin ryhdyttäisiin, niin Siiri vastaa, että no helluntaiseurakunta voisi ostaa sen. No se oli lyhyt vastaus, mutta siinä oli aika voimalliset sanat, jos näin voisi sanoa. No Siiri menee sitten tuon vastauksensa jälkeen autoon ja hän sitten vähän hämmästyy ja oikeastaan vähän enemmänkin hämmästyy noita sanoja, mitä hän tuli sanoneeksi. Hän joutuu pohtimaan, että miksi minä noin sanoin, mistä ne sanat tulivat. Mutta hän alkaa pikkuhiljaa ymmärtämään, että nämä sanat tulivat Herralta hänen suuhunsa. Eli Jumala antoi hänelle ajatukset, sanat aivan tuohon lyhyen ytimekkääseen lauseeseen. Ja sitten näiden vaiheiden jälkeen tiedämme, että nämä kaupat syntyivät ja varmasti oli molemmille osapuolille sitten oikein mieluisa ratkaisu tämä asia. Ja tässä tullaan sellaiseen suuren kysymyksen äärelle. Mitenkä tuo kaukainen näky ja mitenkä tämän sitten nämä hetken tapahtumat voivat liittyä toisiinsa? Silloin kun Jumala näyttää jotain ilmestystä ja Jumala alkaa viemään asioita sitä kohti, että jotain alkaa tapahtua, niin tahdoimme tai emme, niin Jumala vie asiat haluamallaan tavalla. Ja se on sitten armoa ja rakkautta hänen osaltaan, jos me saamme olla mukana hänen suunnitelmissaan. Saamme kantaa sitä ristiä, minkä hän on meille antanut, sitä tehtävää, minkä hän on meille antanut ja mihinkä hän on meidät johdattanut. Tehtäviä on monenlaisia. Meidän kaikkien ei tule olla saarnaajia eikä opettajia. On niin monta palvelutehtävää seurakuntakentässä, millä tavalla saamme palvella Jumalaa ja millä tavalla hän saa jokaista meitä ohjata ja johdattaa. Ja millä tavalla hän sinulle puhuu ja minulle puhuu, ne tavatkin ovat hyvin lukemattomat ja erilaiset. Ei ole sellaista selkeää kaavaa, että näin, vaan todella monella tavalla. Toiselle voi luonto olla sellainen paikka, jossa Jumala
hyvin voimakkaasti puhuu. Toiselle se on joku sellainen paikka, missä on paljon ihmisiä ja ihmisten, toisten ihmisten kautta. Me olemme erilaisia ja Jumalan toimintatavat ovat erilaisia. No, sitten kun katsomme näitä Jumalan puheen merkityksiä, niin me huomaamme, että Jumalahan toteuttaa oman puheensa kautta omaa tahtoaan, omaa suunnitelmaansa jokaista meitä kohtaan. Ja hänen puheensa on se sellainen niin kuin liima siinä yhteydessä, että hän meidät liimaa hänen kanssa yhteen, että hän juttelee, hän opastaa, hän johdattaa meidän elämäämme, meidän valintojamme ja meidän niitä elämän tällaisia ratkaisukohtia, jossa me joudumme tekemään valintoja Jumalan ja ihmisten edessä. Jumalan työn takana on rakkaus, niin kuin me jo Paavalin opetuksesta luimme. Kaiken takana on Jumalan rakkaus. Jos Jumala näyttää sen, että hän täyttää tämän kyläkirkon ihmisillä, sillä ei ole mitään muuta sellaista voimaa tai merkitystä muuta kuin hänen rakkautensa. Hän haluaa lähestyä jokaista ihmistä. Hän haluaa kohdata jokaisen ihmisen. Niin täällä Tammijärvellä, Luhangassa, kuin koko Suomessa ja koko maailmassa. Hän haluaa rakkautensa kautta lähestyä. Ja se on hänen suuri ominaisuus, täydellinen rakkaus, jolla hän meitä jokaista lähestyy. Jumala näkee menneet päivät ja on nähnyt, mutta hän näkee myös tulevat päivät. Ja hän vie niitä kohti voimallisesti ja hän tekee ne kaikki tarvittavat asiat, mitkä täytyy hänen suunnitelmiansa varten olla kunnossa, että ne toteutuvat. Niin se oli Israelin kansan kohdalla siellä Egyptin maassa. Kaikki täytyy olla kohdallaan ennen kuin Jumala antoi hänen palvelijalleen Moosekselle tehtävän viedä tuon kansan pois tuolta Egyptin maasta kohti luvattua maata. Niin se on, että Jumala asettaa ensin kaikki kohdalleen. Mikään ei sillain tyhjästä tai ilmasta tapahdu, vaan me elämme tätä elämää ja Jumala johdattaa ja vie meitä hänen suunnitelmissaan. Kiitos Herralle, että me saamme oikein iloita siitä, että olemme arvollisia itse kukin hänen puhettaan kuulemaan ja hänen ääntään ymmärtämään. Kiitos Herra, että annat meille myös nöyryyden hänen puheensa ja sinun puheesi äärellä, että me toimimme sinun puheesi mukaan. Kiitos Herra, että sinä todella vaikutat meidän sydämissämme ja meidän ymmärryksessämme, että me olemme valmiina vastaanottamaan sitä. Ja kiitos Herra, että sinä todella siunaat sinun puheesi vaikutuksen itse kunkin meidän elämässämme. Olkaa ystävät siunattuja ja haluan näillä sanoilla oikein rohkaista teitä menemään tulevia päiviä kohti hänen johdatuksessaan, hänen ohjauksessaan. Saamme nähdä vielä ihmeellisiä vaiheita ja aikoja Jeesuksen nimessä. Aamen. Nyt me rukoilemme ja todella tässä kiittelemme Herraa. Kiitos Herra, että sinä olet katsonut arvolliseksi puhua vajavaisille ihmisille. Olet katsonut arvolliseksi näyttää, Herra, sinun suunnitelmiasi ja sinun tällaisia ajatuksia, millä sinä tahdot viedä sinun rakkautesi työtä eteenpäin. Kiitos Herra, että jokainen ihminen on sinulle rakas. Jokainen on rakas sinulle. Aivan kaikkialla koko maailmassa. Kiitos Herra, että sinun rakkautesi saa kohdata monia ihmisiä. Ja sinun rakkautesi kun täyttää, niin on niin suurta tuntea sitä, että Herra, sinä elät, sinä toimit ja sinä puhut. Kiitos Herra, että siunaat kuulijoita, katselijoita tämänkin sanan äärellä. Ja Herra, puhu sinä monille. Herra, johdata sinä monien elämää, jotka tätä katsovat, että he saisivat kokea oikein siunausta näissä hetkissä, juuri näissä tämän hetken elämän valinnoissa ja tilanteissa. Ohjaa sinä, johdata sinä. Kiitos Herra, että saan siunata jokaista katsojaa ja kuulijaa. Kiitos Herra, että sinä viet aloittamasi työn päätökseen. Sinä viet sinun suunnitelmasi päätökseen, sinun rakkautesi tähden. Aamen.